Joo, hei, pistä sen biitin päälle. Lähtee. Yeah. Pistä sä ton haitsu päälle. Okei, no niin. Kirkka nomaa, tässä lähtee. So I'm se Rambo ja oot sä vielä messissä. Paljakoihin lekuelämä on pelkää Tetristä. Ei oo aina helppo ku ihan liian lestissä. Sisällä pari vekkiä, elämä on pelkää stressiä. Vitu rivit kato, jede katto sato, vaija pasko talo. Miks me aina pistettä, savut menee hormiin. Mun bongi on korkeampi kuin prysmi ja torni. Kroppas lika moska, aina se paita pitää sottaa. Toivottavasti et mua huonona päivänä tulee kohta. Ei meit oo tehty ku oma laiva ohjaa. Pitäskö vähän liikkuu ku vaijo kohti pohjaa. Elän aina hetkessä. Mitä? Kun tää elämä on Tetristä. Pitää hio peliliikkeitä. Ilman ilmeitä, elän aina hetkissä. Mitä? Kun tää elämä on Tetristä. Pitää hio peliliikkeitä. Ilman ilmeitä. Tehdosta hautaan haasteiden kautta. Se on itsestä kiinni miten matkansa maustaa. Katsele kaukaa, että näkis lähelle. Kiristelen saumaa etten tekojani häpeile. Pyhäpäivät säteilen suutari pysyy lestissä. Kunnes arki koittaa ja joutuu pelaa Tetristä. Euforia, eilinen vaihtuu kakofonia. Ja polku jota kuljen ei johda Roomaan. Kunhan on vaan ja sinnittelen. Trapetsilla taiteille läpi vaikeiden aikojen. Solmujen, kolhujen läpi selvitän. Mikä teki musta tämän katkeran ihmisen. Mieli rivo, päässä pohjolla pidot. Itse kesytät himot, jos mieli on vino. Tetro minot, meidän surut ja ilot. Meidin Neuvoston liitto, niinku Andre Chikatilo. Elän aina hetkissä. Mitä? Kun tää elämä on Tetristä. Pitää hio peliliikkeitä. Ilman ilmeitä. Elän aina hetkissä. Mitä? Kun tää elämä on Tetristä. Pitää hio peliliikkeitä. Kerron niillä. Ilman ilmeitä. Kirkko on nummissa tän huonoin miettijät. Äiti edelleen kysy miks sä syöt niin pillerein. Mieltä ahdistaa kuiteskin tää sätkää karista. Uhri älä tyri aina ei tuu toista mahista. Se on se Rambo, se on meikä nikki. Sellainen pikki joka on aivan rikki. Mut kun mä räpän on killer ku itsi. Naiset tän on hitsi, sit niillä on suus hurin pikki. Punaset silmät ja toinen niistä laiska. Kuraset pistä ja poikia sillä aina. Kaikki haluu tunte kiinnostaa kun semihan. Mä pistän lapset leijumaan niin ku oisit Pennywise. Kirkko nummi saa mut kaikki peli pistämään. Mitä ikiteni jengi huutaa mitä ihmeestä. Et sä näe se ilmestä, se on jo ihan pilvessä. Silmi siristää vaikka se ei syö mitään kirpeä. Purkka väärä kukku ku tää hurin kylit jauhaa. Puhuks mä nyt liikaa ettei vahingot lähetä liimpaa. Mä polta vaan niin paljon siksi se kerki vasteit viikkaa. Jos sä haluut puheenvuoro niin oppi ekaks viittaa. Oppi ekaks viittaa. Kirkko nummi saa tän hurvin miettiä. Äiti edelleen kysy miks sä syöt niin pillerein. Mieltä ahdistaa kuiteskin tää sätkää karista. Uhri älä tyri aina ei tuu toista mahista. Se on MC Rambo, ei me tultu tekee tappio. Ne väitti ettei mulla mitään haippia. Ja imskelee mun kaula vahtimoon. Pusset säädä piuhat. Et jengi jaksa kuunnella. Ne väitti korlit Rambon ääni on aina autotunnella. Käytät sanaa vittu ku et etsi mitään fiksu. Pelkkä lika pyykki kun mä tyhjennän mun klitsu. Kaiken voi menettää jos siltä kerran venähtää. Sit kilistellään pullo huudetaan tää opa elämä. Vaik menee vaikee. Äiti antaa aina anteeks. Vaik iske lähtis mennä kun se sai meistä tarpeeks. Meinas jäädä maskis kiikku kävi ilta pluntilla. Taskus vaija hetto ku ei se poista millä huntilla. Mitä sä oot mieltä kun nää kadut täyttää tietä. Kirkko numet lähetä liipas mutta jatkaa saman tiellä. Jatka saman tiellä. Kirkko nummi saa tän hurvin miettiet. Äiti edelleen kysy miks sä syöt niin pillerein. Mieltä ahdistaa kuiteskin tää sätkää karista. Uhri älä tyri aina ei tuu toista mahista. Kirkko nummi saa tän hurvin miettiet. Äiti edelleen kysy miks sä
Hei, pistä biitin päälle. Lähtee. Jee. Pistä tuo haitsu päälle. Okei, no niin. Kirkka nomaa, tässä lähtee. Se on MC Rambo ja oot sä vielä messissä. Paljon kohin leku, elämä on pelkkää Tetristä. Ei oo aina helppoa, kun ihan liian lestissä. Sisällä pari vekkiä, elämä on pelkkää stressiä. Oispa hyviä hetkiä, surut, ilot, heittot, kilot, unmat, ketos, isot. Mis mun tetrominot, päästä salkuun, älästyt, siitä lähde karkuun. Tää hurri kynsiin kyllä helposti tarttuu. Mieli hajoo, kun nää vitu rivit kato. Jede katto sato, vaija pasko talo. Miks me aina pistettä, savut menee hormiin. Mun bong on korkeen piiku, rystmi on torni. Kropas lika moska, aina se paita pitää ottaa. Toivottavasti et mua huonona päivänä tulee kohta. Ei meit oo tehty ku oma laiva ohjaa. Pitäskö vähän liikkuu, kun vaijo kohti pohjaa. Elän aina hetkessä. Mitä? Kun tää elämä on Tetristä. Pitää hio peliliikkeitä. Ilman ilmeitä. Elän aina hetkissä. Mitä? Kun tää elämä on Tetristä. Pitää hio peliliikkeitä. Ilman ilmeitä. Tiedosta hautaan haasteiden kautta. Se on itsestä kiinni miten matkansa maustaa. Katselen kaukaa, että näkis lähelle. Kiristelen saumaa etten tekojani häpeile. Pyhäpäivät säteilen, suutari pysyy lestissä. Kunnes arki koittaa ja joutuu pelaa Tetristä. Euforia, eilinen vaihtuu kakofonia. Ja polku jota kuljen ei johda Roomaan. Kunhan oon vaan ja sinnittelen. Trapetsilla taiteilen läpi vaikeiden aikojen. Solmujen, kolhujen läpi selvitän. Mikä teki musta tämän katkeran ihmisen. Mieli rivo, päässä pohjolla pidot. Itse kesytä timot, jos mieli on vino. Tetrominot, meidän surut ja ilot. Meidin Neuvostoliitto, niinku Andre Chikatilo. Elän aina hetkissä. Mitä? Kun tää elämä on Tetristä. Pitää hio peliliikkeitä. Ei kerro niillä. Ilman ilmeitä. Elän aina hetkissä. Mitä? Kun tää elämä on Tetristä. Pitää hio peliliikkeitä. Kerro niillä. Ilman ilmeitä. We'll be right back.
No niin, tervetuloa Pappaliigan ysidivarin viimeiselle kierrokselle. Ja tänään teille tulee tämmönen ottelu kuin PKP ja tunnetarkkuus. Eli katsotaan, minkälainen sarjatilanne näillä kahdella joukkueella on tällä hetkellä. Eli PKP on tuolla 10 sijalla, 8 pisteellä. Tunnetarkkuus on 7 sijalla, 10 pisteellä. Nyt nopeasti, kun mä katselen tätä sarjataulukkoa, siellä on ainakin pelaamatta vielä Kynylihiksellä, Krakadililla ja tosiaan toi PKP tunnetarkkuus ja Letku Jenkal ottelut. Että PKP on kyllä niin paljon miinusta tuolet, että kahdella pisteellä voi päästä jatkoon, jos Kynylihis hävii, tunnetarkkuus voi tippua itse asiassa, Krakadil voittaa tänään 2-0 ja tunnetarkkuus ottaa 0-2 turpaa. Mutta yhdellä, ainakin tunnetarkkuudelle riittää yksi erä, niin on varmasti jatkossa tänään. Pääsee playereihin ja PKP vaan tarvii ainakin sen 2 pistettä, että pääsee jatkoon. Et niin iso erotus on tuossa noin tuossa erissä, että yksi rundi tai yksi kartta ei riitä niille. Et 2 karttaa pitäisi saada, että pääsee jatkoon. Jännää. Tästä tulee jännää, että en olekaan ajatellut, että tämä näin tiukkaa tulee olemaan, että siellä niinku periaatteessa tunnetarkkuus, Kynylihiset, Team Krakadil, kaikki 3 voi päästä, PKPkin voi päästä vielä playereihin, että siinä on niinku 4 tiimin playerin mahdollisuudet käsissä. Voidaan käydä katsoa, että keillä tuolla on niinku vielä sitten matsit, että siellä on tosiaan PKP tunnetarkkuus, mikä tulee nyt sitten seuraavaksi, sitten on Krakadil vastaa Letkujenkka, Törkyministeriö vastaa Kynylihis ja Xiiks vastaa Bobers. Ja Bobershan on varmistanut itselleen jo jatkopaikan. Letkujenkka on varmistanut kans jatkopaikkansa. Niille ei ole silleen muut kuin sijoitusottelua tässä näin kyseessä. Mutta sitten kaikilla muilla nyt sitten on tunnetarkoitella Kynylihiksellä, Krakadil, PKPllä on panoksia näissä otteluissa. Jännäksi tulee vetää ja katsotaan, mitä tulee tapahtua. Et voidaan vähän seuraa, jos katsotaan tosta, jos noi alkaa kaikki alkoi mun mielestä kans 8:00. Noi ottelut, niin käydä sitten kattoo, jos joku matsi olisi samoihin aikoihin loppunut, tai ensimmäinen kartta loppunut, kun tuossa PKP-tunnetarkkuuden, niin nähdään vähän, minkälainen tilanne siellä on. Päästään jänskää kaikki yhdessä, että mikä siellä on meininki. Alkaako siellä? Kohta alkaa olemaan mappivedot. 50 sekuntia, niin päästään katsomaan, mitä mappeja lähdetään pelaamaan. No kaikilla varmaan jännät paikat tässä näin. En edes tiedä. Niin tunnetarkkuudet tosiaan riittää ainakin se, jos ne ottaa sen yhden kartan, niin ne on 100 varmasti jatkossa. Että se niille riitti. PKP vaatii, niin vaatii sen 2 ja vaatii myös sen, että Kynylihis hävii tänään. Kynylihiksen pitää häviä 0-2 ja PKP voittaa 2-0, että ne pääsee. Että ne pääsee tuolta, että jos voittaa 2-0, 10 pisteeseen menee. Mutta sitten jos Kynylihis ottaa kans erän siihen, niin kyllä se Kynylihis jää silti tuohon noin, että jos ottaa, niin ottaa eränkin toi Kynylihis, että niiden pitää häviä kyllä 0-2, että PKP voi päästä. Jänskää. Ja no niin, ja sitten Lineuppei. Ja se meni nopeasti, sinne jää Sippo, Synte, Kpae, Jugel istuu. Ja Laako, Arska, Klintti, Spedetti ja Slaikka tunnetarkkuuden puolelta. Lähdetään katselemaan mappivetoja. PKP bannaamassa ensimmäisen. Mitäs sieltä lähdetään sitten banniin? Vertigo lähtee ensimmäisen pois. Sitten tunnetarkkuus bannaa sieltä Miragen. Mirage banni siihen, niin
sit minkäs lähtee PKP vielä bannaa yhden. Sieltä lähti Ancient banniin. Ancientti. Ja Overpass lähti vielä tunnetarkkuuden. Tunnetarkkuudet banniin. OP pois. Ja jäljellä olevat kartat on Nuke, Inferno, Anubis. Ja jostain syystä tää bukaa, että mä en näe sit heti suoraan, kuka on pikannut mitäkin, niin pitää sit varmaan kysellä tuolta noin, että hei, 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 what's the deal, yo? Jos mä haluaisin veikkaa, niin tulisiko Nuke Infi? Nuke Infi on mun veikkaukset. Tunnetarkku siis picking map, en tiedä mikä tuolta pikattiin jo. Anubis Nuke. Mä haluaisin veikata, niin oisko Laako ollut tänään kapteenina, niin käyttäis sille nopeutus big shoutoutin. Kyselee tosta nopeasti. Ei mitään, palataan pian. Yes. Eli tuli selkoa, että PKP valitsi Anubiksen. Se oli niitten pikki. Ja Nuke oli tunnetarkkuuden pikki. Tunnetarkkuus pikkas Nuken. Yes. Ja sitten tonne tulee. Noi, ei mitään. Palataan pian, kun matsi alkaa. Niin tullaan kohta takaisin. Piti päälle. Aa, jee, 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 jee. Pistä tuo haitsu päälle. Aa, okei, no niin. Aa, joo. Kirkka nomää, tässä lähtee. Se on MC Rambo ja oot sä vielä messissä. Paljakohin lekuelämä on pelkää Tetristä. Ei oo aina helppoa, kun ihan liian lestissä. Sisällä pari vekkiä, elämä on pelkää stressiä. Oispa hyviä hetkiä, surut, ilot, heittot, kilot, unmat, ketos, isot. Mis mun tetrominot? Päästäis alkuun, äläs nyt, siitä lähde karkuun. Tää hurri kynsiin kyllä helposti tarttuu. Mieli hajoo, kun nää vitu rivit kato. Jede katto sato, vaija pasko talo. Miks me aina pistettä, savut menee hormiin. Mun bongi on korkeen viiku, prysmi ja torni. Krokos lika moska, aina se paita pitäis ottaa. Toivottavasti et mua huonona päivänä tulee kohta. Ei meit oo tehty ku oma laiva ohjaa. Pitäisikö vähän liikkuu, kun vaijo kohti pohjaa? Elän aina hetkessä. Mitä? Kun tää elämä on Tetristä. Pitää hio peliliikkeitä. Ilman ilmeitä. Elän aina hetkissä. Mitä? Kun tää elämä on Tetristä. Pitää hio peliliikkeitä. Ilman ilmeitä. Tehdosta hautaan haasteiden kautta. Se on itsestä kiinni, miten matkansa maustaa. Katselen kaukaa, että näkis lähelle. Kiristelen saumaa, ettei tekojani häpeile. Pyhäpäivät säteilen, suutari pysyy lestissä. Kunnes arki koittaa ja joutuu pelaa Tetristä. Euforia, eilinen vaihtuu kakofonia. Ja polku, jota kuljen, ei oida Roomaa. Kunhan on vaan ja
ja silittelen trapetsilla taiteille läpi vaikeiden aikojen solmujen kolhujen läpi selvitellen mikä teki musta tämän katkeran ihmisen mieli rivo päässä Pohjola pidot itse kesytä timot jos mieli on vino tetrominot meidän surut ja ilot meidin Neuvostoliitto niinku Andre Chikatilo. Elän aina hetkessä, mitä? Kun tää elämä on tetristä. Pitää hio peliliikkeitä, ilman ilmeitä. Elän aina hetkessä, mitä? Kun tää elämä on tetristä. Pitää hio peliliikkeitä, ilman ilmeitä. Meta maa ilman kaikkeus, täältä missä ei paista aurinko vaan kateus. Silmäpussi täynnä unni, hiekka jyviä, mut hoida hommat tyyli länni arkena ku pyhinä. Keskellä seikka melska vallon pilkahduksia, ku pystyy ottaa isi ilman. Asemaa salassa dallan, tätet pääse pois. Seura saavu mukana, kun karma kykkä palaa ringissä. Kun derve sen portin jengi väke jakele mestoillaan, kun vuoden hortonomit. Rapu kutsuu toisiaan sankalla savulla, miss lähiöäidit lapsillensa pamipäissä nalkuttaa. Apina vapina övereitä, tärinää ja kahinaa. Kaikenlaiset äänet päässä luo tätä harmoniaa. Tuntuu välillä, että täältä puuttuis moraali, kun pikkupojat potkimassa sisään sulta molari. Jengi harjoittamas omaa mielen purgaatioa. Happopäissä väistä näitä tulee joka mäistä. Aamu suora jatkoit, kierros taas jatkuu. Pari täyttää toinen toista ratasempi katku. Hyppää vaan remmiin, niin perspektiivis vaihtuu. Kirkko nummi, kaunis kunta, savut ainot mikä haittuu. Maat saallaan kirkko nummi, face to be. Motherfuckers, kirkko pummit, keep it real. Haluan motherfuckers, paikka aina rakas. Maasalasta poistun, se vetää aina takas. Maasalla kirkon ummi, place to be. Motherfuckers, kirkon pummit, keep it real.
Haalan maata fakas, paikka aina rakas. Masalasta poistuin, palaan aina takas. Ja mihinkäs sitä lähtisi? Kaunis kylä, kirkko, nummen väänit aina räkäsi. Sydän syvä lyytimme, rakkaat frendit lähellä. Ratareissu jatkuu, viimis hommat lähtee kädestä. Pidän mielipiteestä, elän omas maailmas. Oli mentaliteetti, ei hyvä paun rajoja. Tykkää tai viha peitsi, mulle se ja sama. Muitten mielipiteestä huolimatta äijä pysyy saman. On nähty kyynikoita, monen tyylistä. Kunnes pesä polttaa sormii, kun saarna syntistä. Älä leikki jesuita, tsittaa rinki. Lipasin sormet irti, johan sitä katket filmi. Korahan meillä mitään täällä kusen kärrysin rapuissa. Mis tuket päästä etupihal varpusia parvissa. Esikuva kukas, ku faijat lähtee kävelemään. Linnareissut kuoppaa suoraan herran huomaan. Vaasalla kirkko nummi face to be. Motherfuckers kirkko pummit, keep it real. Haava motherfuckers paikka aina rakas. Masalasta pois kun se vetää aina takas. Masalla kirkko nummi face to be. Motherfuckers kirkko pummit, keep it real. Haava motherfuckers paikka aina rakas. Masalasta poistuin palaan aina takas. Ja näin se saaga jatkuu, rapun katkuu tuttu, android huutaa tuttut. Oli pitkään pois, fiasko back in business. 02430 riimi iskee, pyydä meikä viittaa. Riimit vinteis meikäläinen messis, jos löytyy keikoist ispei aina pykäläs. Jos kyhämässä freestyle rinkkeen, rykäsemäs pienen sievässä muiden kilkkeil. Jaa Kertsi, se on 02430. Täällä synnyttiin, täällä ollaan. Täällä eletään ja mennään hautaan. Täällä metsi tästä paskasta laulaa. 02430. Täällä synnyttiin, täällä ollaan. Täällä eletään ja mennään hautaan. Täällä metsi tästä paskasta laulaa. No niin, ja siitä lähtee. PKP vastaa tunnetarkkuus. Puukolla. Mappi oli PKP:n, joten tunnetarkkuus saa valita puolensa, ja siinähän ne puukottaa toisiinsa ja bases. Päästään pelissä eteenpäin. Masala mainittu, joo, kuuntelin ton biisin tossa noin. Mitä haluaisis muuttaa Masalaa? Mut hei! Jokaisella on oma preferenssi, ei millään pahalla. Yes, elikkä tunnetarkkuus aloittaa CT-puolella, PKP-teropuolella. Vieläkin ihmettelen, ettei aloiteta teropuolella, kun tää on teromappi, mutta jostain syystä ihmiset tykkää ottaa silti sen CT, että se on semmonen, varmaan semmonen aika safe valinta tohon noin. Ei muuta kuin GLHF. Let's go. Sieltä lähtee PKP heti tuonne A-puolelle. Menee A-rappusiin veteen. Tästä taitaa tulla jonkun ei tuu splitti, vaan suoraan täysiä vesikonnusta B:lle.
Sieltä tulee kovaa, se spotataan, Arska ottaa saitin takaa spotin. Sieltä kumminkin Jugel ottaa jo Clintin. Jugel ottaa myös Arskan. Ja sit ollaan, ja istuu, ottaa myös Slaikan sieltä, niin joten Slaikka istuu. Nyt se onkin sitten 5-2 riiteikki. Ei kuulosta mahdolliselta. Sieltä tulee Laako vesikonnuu, mut Kpae antaa Ygy. Jää sinne, Speretti tulee CT. Itäolo tänään tulee ottaa itekin sää päähän. Jugeli antaa päähän ja Speretti jää ja se on PKP:lle 1, tunnetarkkuudelle 0. Räjähtävä alku. Suoraan B:lle täysi vesikonnu. Ja se on erä heti PKP:lle. Iso duuni teki Jugel, otti 3 pommia tohon noin. Hyvä aloitus PKP:lle. Siitä otetaan kosto-osto. Parin savul, 5-7 Dessu. Siellä tunnetarkkuuden puolelle. Katsotaan saadaanko näin mitä aikaiseksi. Sieltä lähtee vähän Laako kokeilee. Ei oikein saa mitään siinä niin midissä aikaiseksi. Vähän tekee damagea, jää tollanen 67 Sipolle, mutta ase ylivoima selkeästi PKP:n puolella ja siellä vähän rytkitään tuolla MP Femmalla. Ja sieltä Laako pistetään istuu. Tonne midiin, Slaikka tulee paikkaa. Nyt lähtee tosta noin lähtee, niin pari lähtee puskemaan tuota A-mainiin. Siellä on Speretti kumminkin holdaamassa sitä, että nyt tulee 2 voimaa. Sieltä Kpae ottaa, Speretti kumminkin dinkkaa, mutta ei riitä. Kpae ottaa, Speretti jää. Nyt on A-saitti hallussa ja sinne pommi myös ryömii kans ja pläntti menee kiinni. Siellä ollaan vielä niin vedessä, katsellaan, että tuleeko vesikonnusta kääntöä vai ei. Siellä on itse asiassa 2 ollaan vedessä. Sitten sieltä midissä spotataan. Slaikka spottaa siellä niin ton vesipelaajan. Lähtee kumminkin backkäämään. Yrittääkö ne vaan aseet pois sinne. Arska jää tonne beachille. Ja kyllä näyttää siltä. Kyllä toi Slaikka ja Clintti on sen verran tuolla taempana, että säästää nämä suojat ja nää tuolle seuraavalle säästörundille. Et eikä sieltä tule full säästö kumminkin. Seuraavalle rundille tunnetarkkuudelle ja hyvin PKP pelasi, otti midist peakin, sit tulee ottaa 2 voimin tulee, niin ne tradet on vielä siinä kunnossa, et jos olisi käynyt silleen, että olisi Peretti saanut yhden, niin siinä oli kumminkin trade mukana ja olisi varmasti saanut ton A-saitin silti haltuun ja hyvin pelattu PKP:ltä. Round 3. Eikä tää on full säästö. Siinä on jäänyt parille jäänyt, kun oli noin suojat, Slaikalle, Dessu, Clintille jäänyt toi 5-7 suojat, ottaa siitä niin valoja savun. Vähän tommoista ehkä. Jos vaikka, sais. Täältä odotellaan tommoista. B puskuu, heittää nadet, onko se 1-4-7, kun nadet lähtee kädestä tohon noin, niin pitäisi jäädä, mutta sieltä ei puskuu tuu, pelataan kumminkin aika rauhallisesti, passiivisesti noit saitteja. Midikin nyt vähän tolleen noin Laako käy vaan haistelee, sit vähän taaempana on toi Slaikka siellä, niin sitten tulee nade, liekki, Laakolle jää 14 höpöttiä. Ja sit sieltä lähdetään vesikonnuun kiinni, Arska jää sinne vesikonnuun ja tulee kovaa B-mainia, vesikonnu samaan aikaan ja ottaa saitti haltuun. Pommi menee kiinni. 4v5. Laako 14 HP. Oi, sieltä pääsee kylkeen, ei osu, ei konnektaa. Jää sinne vesikonnoon. Nyt en tiedä lähteekö nyt kokeilemaan, että tossa voisi niin... Clintti voisi säästää suojat, Speretti voisi säästää suojat, vai itse asiassa se olikin Slaikalle oleellinen suojat. Clintti voisi säästää suojat, ja on vaikka 5-7. On kumminkin tonni rahaa, mutta ei säästä. Jää. Ja nyt kun katso nopeasti statseja, niin ykkösessä olisi tilaa tunnetarkkuuden pelaajilla. Mut nyt tulee tää osto. Niin katsotaan, mitäs tää holdi nyt on, kun saadaan ihan aseet tonne noin. Tää toi Clintti, kun olisi säästänyt vaan sen niin tonnin siitä, niin olisi ollut vielä enemmän rahaa. Mut saa nyt kumminkin ihan hyvät kamat. Ja kiekki puuttuu. Tonnilla olisi saanut vaikka niitä. Siitä Kpae lähtee heittämään, niin nopeasti heittää itse asiassa tuon vesikonnuuton savun.
Sit sieltä niin tulee kummasti tunne, tarkkuu smokea ton midi syvään. Ja... sitten tuleekin heti kaksi nadea. Ei ihmeen vähän teki damagea, et laakoi vieläkin 82 HP. Noista kahdesta nadesta. Hyvin poras laikka siitä, niin tekee heti paljon damagea. Siihen istuu ihan 33 HP:lle siinä. No, nyt rauhoittaa PKP selkeästi tätä peliä. Yksi lähtee tuota mainiin lurkkaan, yksi tuolla vedessä, yksi midis, kaksi tuolla B-puolella. Nyt vaihtaa toi sippo ja istuu vähän paikkoi. Sieltä niin vesikontti tai vedestä ottaa slaikan tuohon midiin. Slaikka menee vissiin hakemaan vähän infoa sieltä, mutta jää siihen. Nyt tullaan aamaisin, mutta spedetti on valmiin. Antaa ykyksyntelle ja... synttä jää siihen, niin heti kun huomattiin sen, niin lähdetään kiertää tuonne B-puolelle, että sieltä tullaan vesikonnusta. Vesikonnusta ja mainista tullaan samaan aikaan, ja taas jotenkin housut kintuissa, klintti jää siihen, niin ja ollaan otettu tää B-site jalkuun. Sitten jää tuonne noihin, nyt jää laako ja arska, ja rundi on ohi. Speretti jää yksin, huutelee varmaan tiimille, että ykkösessä tilaa kaverit. Ykkösessä tilaa. Aika nopeasti hajosi toi pakka sit loppupeleissä. Aika nopeasti. Ikävä kyllä, mutta näin se vaan on. PKP ottaa neljännen erän. Erittäin räjähtävä ja hyvä alku PKP. Tunnetarkkuus jäänyt ihan jalkoihin nyt näihin muutama aikaa rundiin. Sieltä kumminkin Spedetti ottaa vielä toisen. Istu on lähtenyt hakemaan sieltä, niin Spedetti ottaa. Kuuleeks tän? Ei kuule! Napeilta! Ui! Spedetti 180 ottaa vielä sieltä köpäin, et ei, en aio menettää tätä mun AK:ta. Mä pidän tän. Huutelee Spedetti. Ja vielä kyselee kavereiltaan. Mikä homma? Nolla fragi vielä kaikille, paitsi mulla. Voisitteko tulla servulle? Ja siitä viides rundi liikkeelle, siellä vähän törmäillään toisiinsa. Lähetään tuolla defaultilla 1A, 2B, 2 midi. Saavutetaan nopeasti toi B-midi ja sitten on tullut saavutamme vesikonnukin heti. Nyt ei tule tuota midismokea. Ei tule tuota midismokea siinä verran, saadaan. Nyt lähtee Spedetti tekee hakea autohaulikolla. Sellainen autohaulikolla ottaa tuosta niin A-mainista pikiin. Saa siitä itselleen piikki, saa entryn siitä, mutta sitten sippo käy oikein slaikan tosta midistä ja sitten se on taas 4-4. Ja... sieltä lähtee Spedetti, low HP lähtee vielä kattelemaan, mikä meininki kapa. Auttaa sitten helpo fragi, mutta arska antaa ygyä sieltä. Kapaille vesikonnosta tonne veteen ja 3-3. Sieltä arska antaa Jugelille ygyä sinne B-mainiin. Nyt alkaa näyttää jo hyvältä. Syntte hyppää tonne veteen. Tätä ei varmaan ole kuultu, mutta arska kumminkin haistelee, että sieltä voisi tulla, ja sitten B-mainista tullaan samaan aikaan. Tässä tulee tämmöinen kahden miehen splitti, kun kaikki muut on silleen 1-1-1, midis 1, A-lyks, B-lyks. Nyt arska löytää sen yhden sieltä, niin sieltä tullaan. No niin, sippo saa tradettua arskan kumminkin, yksi vastaa kakkoseen. Sieltä tulee klintti. Klintti jäi tuohon, oliko siinä dessu vaan, jäi vähän tuohon kattelee, että tulisiko se puskeen. Niin kyllä sippo käy vaan hakee se röyhkeästi, mutta hakee ja saa sen fragin siitä, niin. Laako lähtee silloin kumminkin AK. Ei suojii kyllä, ikävä kyllä. 46 HP, odottaako sippo yhtään, että tulee tuolta mainista selkään. Alkaako hälytyskellot soimaan, kun ei kuulu missään. Nyt päästään kyllä, näyttää siltä, päästään kyllä selkään. Päästään selkään, Laako ottaa siitä, niin sippon. Ei yhtään odottanut, että tuolta mainista voisi kiertää. Olihan tuossa kumminkin 3 reikää, varmaan 4 reikää, CT. CT-museo, vesikonnu ja toi maini, niin tota on yksi aika vaikea pidellään. Oli laittanut itselleen kumminkin ton mainiplantin. Mutta näin. Siinä tunnetarkkuudelle eka rundia, peli 4-1, PKP:llä. Sieltä tulee hyvä osto vielä PKP:lle ja sieltä itse asiassa Laako saa bossin käteen. Saa bossin käteen ja hyvä osto sielläkin on. Spedetille nyt puuttuu vähän kamaa. Jos joku voi ehkä sille savun heittää sinne alle, jos se Aalta pelaa ankkurin roolissa, niin voisi vähän aikaa pidätellä enemmän. Ainakin nyt ainakin näyttää siltä, ettei kummiskaan ui ja Laako ottaa sit midis istuun. Laako pistää istuun siihen midiin.
saa ensimmäisen. Ja... tämähän on niin, ettei tonne aalle lähtenyt puskea täysin, että sitten olisi ollut varmaan spedetti vähän pienessä pinteessä, kun sinne oltaisiin tultu, niin kovaa, kun ei ollut mitään muuta kuin liekki siellä, mutta... eihän sitä PKP voi tietää. Sieltä pehmennetään laakoon Nadella. Laakolle jää 53 HP. Mut vieläkin on niin, 5 vastaan 4 ja nyt lähdetään hakettamaan. Odottaa sitä ollenkaan. Ei. Näkikö kytten varjon, kun lähti siihen ampua ja heitti Nadekin siihen? Tiiä. Katsotaan kamaa tuonne B-mainiin. Siellä on 2 B-mainissa, 1 midissä ja 1 tuolla vedessä. Nyt haetaan tuolta apteekin tuota pommiin. Katsellaan minnekään päin ne lähtee siirtyä tämän pommin. Kyllä tämä alkaa näyttää tuolta perus splitti B. 1 tulee vesikonnusta, 3 tulee B-maini. Tullaan samaan aikaan, otetaan saitti haltuun. Tuolla pelaa CT aika syvää, tuota, mutta nyt laakkokin on lähtenyt kääntää sinne. Että siellä on 3 puolustuksessa. Nyt tulee kovaa. Laako missaa shotit, syntte, antaa siitä niin takaisin. Laako jää, mutta Klintti on saanut juukeli, Arska ottaa kopaa ja Sippo ottaa kumminkin Arska, mutta Klintti ottaa ksynten sieltä. Ja 3 vastaa 1. Pitäisi tietää, että Sippo on tuolla noin, koska se just otti sieltä fragin. Mä en tiedä, miksi muut ei ole kääntänyt sinne Belle. Pitäisi olla B sisällä ja kaikki auttamassa niin vähän aikaa. Ei pommikaihin mennä kiinni. Nyt pitäisi hakea. Aika loppu. Me hakee, niin ei ole rahaa. Ei, Sippo ottaa siitä slaika. Ottaa siitä slaikan vielä mukanaan ja saa säästettyä ton Aakon. Saa säästettyä. Katsoo tota tunnetarkkuuden rahatilannet. Se ei mitenkään hyvältä kummiskaan näytä. Kun ostetaan, niin ollaan taas ihan PA. Ja se tarkoittaa sitä, että jos seuraava rundi hävii, niin ollaan niin sanotusti money fuckis. Armotonta. Toi nykyinen CS-ekonomia. Ui, laako ottaa sieltä taas istuun midistä. Toisen kerran putkeen jo. Odottaako, että sieltä tulee toinen. Puskee kovaa liekkien läpi tulee. Sieltä tulee slaikka. Mutta silloin vaan 5-7 tuohon noin, niin slaikka jää siihen. Slaikka jää ja nyt ollaan kulmassa. Sieltä tulee kamerasta auttaa. Nyt ottaa pislaisiin laako. Saako syntte, mutta Juukel tulee tradeeseen. Spedet tulee ottaa laa. Juukeli, Sippo ottaa spedet ja Klintti ottaa Sippon. Trade tässä näin. Tää on niinku sitä CS. Tradet selkeästi kunnossa. 1 vastaa 2. Kopea vastaa Arska ja Klintti. Odottaaks nyt? Ui. Tullaaks ajatuksella? Ui, tulee. Ei saa Klinttiä. Klintti antaa Kopealle headyn ja... 3. rundi on tunnetarkkuudelle. 3 rundia putkea. PKP otti 4. Tunnetarkkuus nyt 3. Eli peli 4-3. Tuleeko tunnetarkkuustasoihin, että tässä alkaa olemaan rahat jo aika huonot PKP:n puolelle, että lähdetäänkö ottaa ihan täyssäästö vai ostetaanko 2 000 pieni mini-force tuohon noin. Puoli-force, puoli-eko, mikä se nyt on? Yes, Pacific West, I like those trades. Kun ne on kunnos, niin CS on kunnos. Nyt tullaan kovaa alle. Spedetti on siellä yksi. Nyt on liekki savu siellä, niin tekee paljon damagea näin. Mut sieltä ne vaan jyrää. Julkia tulee tuolla tekille ottaa spedetin siitä, niin... mut siellä on slaikka, on kameras jo vastas. Mut siellä tulee Julkia antaa sillekin tekis päähän. 4 vastaa 3. Julkialle 6 HP. Mut siellä ollaan saatu 1M4 käteen. Sinne se Julkia sit jää siellä 6 HP. 3 vastaa 3. Ui, siitä istuu laittaa laakon maihin, Klintti kumminkin tulee ja istuu vieläkin siellä saitilla, vieläkin siinä samassa paikassa, nyt on. Ja Arska hoitaa ja klutsaa tilanteen, näytti pelottavalta tunnetarkkuuden puolelta, että sieltä saatiin aika hyvin toi istuu ja Jugel otti sieltä frageen ja ei oikein muut saanut mitään aikaiseksi, no sai aikaiseksi, Klintti otti siitä 2 härkää onneksi ja Arska lopetti vielä sen tohon noin ja 4-4 peli. Ai saakutti kun on jännää. Tällästä se peli pitää olla. Tasasta, hyvää CS:ää. Playeripaikka. Playeripaikka on kummankin käsissä.
kumpi haluaa sitä enemmän? Ja miten muissa peleissä? Haluuks nekään sitä playerin paikkaa? Sen näkee kohta. Ja kukaanhan ei käytä Ed Hardin teepaitoja. Ihan oikeesti. Ja sieltä nade tohon midiin kummiskin. Siinä ottaa laakaa, Slaikka vähän damagea ja Slaikka ottanut sen perinteikkään aseen Negevin. Ui, Laako odottaa tota niin boostia tohon ottaa istuun. Siitä jää nosti hyvällä piikillä. Istu ei odottanut kyllä yhtään, että Laako tulee tollasella piikillä hakee. Hyvä entry siitä niin Laakolle. Sitten lähdetään A:lle. Siellä on kumminkin jo kaksi ja nyt tulee kolmas pelaaja tonne kameraa. Siellä on Heavenis. Puolikö, no sait, Juuke antaa hienosti spedille, ottaa myös Slaika sieltä Heavenis. Ottaa kamerasta, Synte ottaa Laakon kamerasta. Ja A saitti auki, pommi menee kiinni. 2-4. Eikä taas säästö hommia. Niin sanotusti. Sieltä tulee valo. Kameraa. Arska tulee täältä Heavenista, Klintti tuolta kamerasta. Sieltä edetään. Sieltä spotataan Klintti. Klintti kumminkin saa synten siitä, niin... Arska saa juugeli. Aika alkaa loppua. Onks kittejä? Ois kyllä, Karskalla on kitit. Mut ei siinä oo kyllä aikaa. Siellä on vielä Sippo vielä, joka pae. Tiedä mitä toi pitäis sanoa. Mut on vielä hengissä. Sippo ei oo enää hengissä, mut se kuoli pommiin. Sitten lähti säästää noin M4-set ja... Nyt ollaan kyllä semmosessa manifagis, ei rahaa oikein oo. Tiputtaaks Arska? Varmaan tiputtaa yhden tossa noin. Jep. Ja Slaikka vetää Pekal. Oho. Ei! Klintte heittää itseasiassa Arskalle, se ottaa itse 5-7. Sippo on joutunut turvautumaan tommoseen kitaraa. Jälki on kyllä rahat ihan lopus. Täällä on niin back and forth, että jengi kuolee koko ajan. Ei pääse oikein toi pankki niinku kasaantuu tuohon noin. Se yhti, joka jää aina eloon kummastakin tiimissä, niin joutuu sit droppaa aina sen yhden. Ja siihen sitten niinku saat menee. Ja taas tehdään nadella tonne midi damagea sinne laatoon 62. Höpöttiin. Näkiks piipon siitä? En usko, et näki. Tätä on kyllä PKP tykännyt pelaa, ne on kattunut tuota midi-ikkunaa siitä, niin että ne on saanut pari kertaa Slaikan ammuttuukin siihen. Odottanut vaan sitä pikku puskua siihen, niin. Mut nyt pommi on kumminkin tuon B-puolelle, B-mainin. Nyt tulee kolme liekkiä tonne B:lle. Sitten tulee savu. Mut nyt tulee kaksi CT-savua, nyt oli varmasti joku niin kommunikaatiovirhe, kun tulee kaksi CT-savua, mut silti otetaan saitti haltuun. Mut siihen hui Laako antaa sieltä savujen läpi. Polvi vastaa kakkonen. Riite ei kalkakoon. Sieltä tulee savujen läpi röyhkeesti. Sitten Laako sairasti siposen, niin sieltä savujen läpi. Ja Kope antaa kumminkin spedetille. 1-1. Laako vastaa. Kopaa ottaa isomman korre siitä ja laittaa PKP:n 6-4 johtoon. Siinä lähti niin, kaikki hyvät liekit lähti. Jostain syystä kaksi CT-savua. Varmaan joku kommunikaatiovirhe, olisiko toinen pitänyt mennä sinne backsidelle. No mut voittaa silti rundin, niin no harm done. Ja tunnetarkkuus lähtee Forsell. Pari kolmel Dessul, yhdellä 5-7 yhdellä Pekalla. Tää pitäisi olla PKP-rundi any day. Slaikka puskee kumminkin ton liekkiä tohon, niin midisavun tohon ihan vierää. Istuu ja avikankaa kattelee, et puskee kaas sieltä kukaan B:ltä. Ei puske. Sitten Klintti antaa Ygy istuulle siis savojen läpi. Sinne jää niin PKP-bossi. Sieltä käydään vaan hakee. Juhkel antaa kumminkin Arskalle. Arskalle siitä. Ja kyllä tästä B-execute tulee. Nyt tulee oikeet savut. Siellä on CT-savu ja siellä on backside-savu. Ja mennään B:lle kovaa. Liekit on tonne museoon ja backsideille. Niin ei päästä edes savujen läpi tai minkään, niin häiritsee tuota pommiplänttiä.
Sieltä nähdään, pizzalla on yksi. Spedetti, lähteekö puskemaan tästä saavusta? Se kyllä jää tuohon, jos se tuonne saavu lähtee puskemaan. No eihän jää, mitä mä valehtelen? Synttejä, siellä on laakon takaa! Mitä? Mitä vittu? Ja Klintti antaa ykyyn. Siis... Oh my god! Laakolta musta pari ykyy tohon noin Dessulle. Oikeesti oli jo sanomassa, että tää rundi oli kyllä siinä, kun pommio meni kiinni. Pitäisikö tunnetarkkuuden pelaa vaan Dessuille ja Pisloille? Turha ottaa mitään noit niin AK-t nostaa tuolta maasta tai ostaa M4-sia tai mitä. Tehän annatte vaan paremmin vaan niille Dessuille. Tää on niinku... No. Joo. Helvetti, miten nätti. Meinasin putoa penkiltä. Eka Hedymo oli silleen, että okei, Laako, okei, toka sinne heti perään. Jeesus. Sieltä lähdetään puskea aata, sieltä... Jukel tulee tommosella drive-bylla. Spedetti jää siihen, ei sano edes moro. Jukel menee ohi ja ampuu päähän ja... Spedetti jää siihen A-mainiin ja pommi menee kiinni ja... 5-4 ja viikarundi tosiaan menossa ja Riite ei kalkakoon tunne tankkuudelta. Vaako ottaa sit istuun, mut Kappa tradee sen heti tosta A-mainiin. Tässä tulos seuraava, Klintti oli tulossa ja niin Kappa jättää senkin siihen ja... Syntti saa slaika sieltä ja sit hoitelee Arskan vielä viimeiseksi ja 7-5. Päättyy tää erä. Tää puolikas. Herra Jumala. Tää on ollut kyllä jännittävä ottelu, vaikka... Pakko myöntää. Hyvä haffi. Niin sanottu, kun ollaan puhuttu tää Terromappi kummiski. Mitä vaan voi käydä. 7-5 on kummiski johto. Otatte tästä pislan, niin se on aika nopeasti jo 9-5 tää peli. Ja siihen, jos ottaa sen, niin voi olla jo 10-5, jos ottaa niin sen Forsen siihen väliin saa plantin tai jonkun. Mutta jos saa plantin, niin voi saada niin... Hei, katsotaan, miten tää menee. Mitä mä tässä sönkötän ja selitän. Katsotaan, miten menee. Täällä pelataan pislossa yhtä A. No, tässä on tämä defaultti 2B:llä, 2 midis, 1 A:lla. Nyt sinne midistä kääntää, kun ei ole näkynyt mitään midis, niin käännetään vähän tonne kattelemaan tuota A:ta. Ja Arska, jos oikein on, niin nyylää tuolla matoilla. No nyt lähtee itse asiassa puskee yksi vähän tuota A-mainia. Vähän vissiin tämmönen pikku feikki. Siellä onkin 3 A:lla, että nyt lähtee joutukaama. En oikein nyt nähnyt, mikä kamma sieltä lähti. Mut sieltä KPO tulee vesikonnosta, ottaa sieltä niin 2. Spedetti yksi B-saitil ja jää siihen juugeli. Tulee taas tähän mukaan. Arska oli vielä hengissä. Sori. Arska ottaa yhden. Mut sillä on 1 HP, niin ei tässä kyllä oikein... Mitä on tehtävissä, kun siellä on istuu juugeli ja KPO kaikilla 300 HP ja suojatkin, niin... Siellä ihan oikein ne menee vielä pelaa, että menee kaikki 3 tonne saitille ja... Sit kun se tosta tulee esiin, niin eikä kaikki samaan aikaan, niin pikkaa. Jep. Ja sieltä istuu, antaa vielä lykyy. Antaa vielä lykyy, hedyy. Arska jää. 8-5. Nyt ei saatu pommiplänttiin, niin uskoisin, että varmaan pitää tommosen täyssäästön. Täyssäästö tähän väliin. Semmonen nippelitieto tähän matsiin, että tunnetarkkuuden kapteeni, El Capitano, on Italiassa. Siis Warren, sitä paikkaa tänään. Toi, tai ei paikka, mutta kapteenin paikka. En vittu sanoa mitään, kun tohon niin jää siinä nopeasti tohon midiin. Siitä nopee herää 9-5 PK-pelle. Sori, mutta siis paikkaa Laako tänään kapteenina. Mä en tiedä, siis koolaaks Laako tänään tätä peliä vai kuka tuolla koolaa oikein. Mut siitä se oli nopee herä. Anteeks, meni vähän ohi. Meni vielä niin nopeasti. Siinä yritettiin midin rykkää. PK-pelle olisi pari jäbää. Teki vaan jauhelihaa niistä siihen midiin ja se oli siinä se runde. Ei siinä oikein mitään muuta ollut. Tunnetarkkuudesta tehty jauhelihaa, 10 € kilo. Voi tulla ostelee!
No niin, sit lähdetään vähän rauhallisemmin. Sieltä lähdetään kaksi. Ui, laako antaakin sinne vesikonnun kapalle heti. Sieltä käydään vähän piikkaa tuosta midi-ikkunasta tonne veteen. Sitä tekee ihan hyvä nade. Laikalle jää 70 HP sen jälkeen. Mut silti laakot hyvä haku tonne noin. Ja saa käännettyä pelin niin 5-4 tähän tilanteeseen. Hyvä entry siitä laakolle. Sieltä nadetetaan tota noin. Oikein paljon mitä teessä. Nyt on jätetty yksi klintti ammuskeleet tonne. Tonne B-mainille ja muut alkaa siirtyä tonne A-puolelle. Ja Spedetti tulee siitä midistä läpi antaa Xyntelle yky. Xyntte jää siihen ja sitten lähdetään ottaa tuota midiä tuota A-ta enemmän haltuun. A-alle lähtee toi pommikin. Pommikin menee pikkuhiljaa arskaan taistu tulee heveniin kans ykkyy. Ykkyy ja jää. Ja A-saitti vapaa ja sieltähän lähtee toi klinttikin nyt kääntelee. Turhaan sinne jää kuolee tai periaatteessa ottaa mitään. Lähteekö vielä hunttaan noit pari asetta, mitä noilla on? Et no en usko, niin vähän rahaa kumminkin, niin turhaan jättää omia rahoja kyllä, niin heittää roskakoria. Et jos ne saakin tosta noin, että hyvin noin lähtee kahdestaan heti, että jos toinen jää, niin saa kumminkin tradea sen toisen sitten. Saa otettu, ettei varmaan molemmat kuole, ellei terot nyt kaikki menis hunttaa samaan aikaan. Ja hyvä säästö. Saa Sippo pystyy droppaa yhden ja Kapa ja Xyntte varmaan pystyy kyllä ostaa itse. Klintti kumminkin meni lahoon. Meni lahoon tonne, sille pitää droppaa. Mutta onhan sille jollekin, jolla joku pystyy droppaa kumminkin, ettei se hätä sen suurempi. Joo, siellä katsoo istulla tonni 400. Kopaajalla ei sillä ollut enempää, sille dropataan. Niin kuin sanottiin, Zippo pystyy ostamaan yhden. Itse asiassa toisenkin, kun vetää kahdella famaksella. Siinä on tiimipelaaja. Ei osteta sitä M4:sta ja ajatella vaan itteensä, vaan ostetaan kaksi famasia. Katsotaan, hyöty on isompi kuin se yksi M4. Ui, jo nade suoraan laakon jalkoihin. 44 HP jää laakolle. Toi pitäisi kyllä vaan niinku uskoa, että sieltä midistä tulee vaan heti ne nade. Ja ne tulee nähtävästi syliikin vielä. Pitäis rennommin ottaa chillaa. Sit mennä sinne midiin. Toinen nade on 17 HP enää laakolla. Sieltä kopea rikkoa savu, lähtee piikkaan. Ei ihan saa sitä kokonaan rikottuista savua. Ois voinut kyllä laikaa siitä nähdä, jos ois saanut sen koko savun rikottua siitä, mutta ei saanut. Ei saanut. Ja nyt mennään tonne vesikonnuun. Siellä on Xyntel kumminkin 9 HP, laako 17 HP. Aika tasois mennään. No joo, no vähän on tehty kapaa enemmän damagea kuin muihin. Et ehkä vähän nollaa, niin ehkä vähän tunnetarkkuuden etu vielä tässä näin, mutta kai se näillä HP nyt niin justiinsa on. Tippu antaa tonne B-mainiin Spedetille. Spedetti jää. Jätetään liekki tonne platalle. Lähdetäänkö siitä niin kummiskaan työstää. Tuossa on vähän niinku tuo A-vesi on niinku hallussa, mut sit ei oikein mitään muuta tästä muodesta hallussa. Lähdetään tonne niinku A-suuntaan, mut sit Arska niinku on silleen, että mä en mene ainakaan eka. Se varmaan on se, joka heittää nämä kamat sitten. Kyllä. Se lähti valo, savu heveni ja nyt pusketaan A ja siellä on jo kolme. Vitsi, se oli 4, mutta nyt on 3 vielä jäljellä. Ja siihen niin grinderiä tunnetarkkuus juoksee. Arska yksin täällä. Saa 2. Okei. Okay. Aika loppuu nyt. Ja toivottavasti ei nyt ajan jälkeen kuolee. Ja Arska jää 13. No jää sinne kumminkin 3700. Arska jää tuon ajan jälkeen. Ja jotenkin tosi. Oli aika aneminen kyllä toi hyökkäys tonne alle. Toihan oli niinku luettu jo niinku aikoi sitten jo. PKP oli kääntänyt sinne, niin sinne tuli kolmas just, sai siitä yhden, mutta heti tuli uusi kolmas. Ja siellä oli periaatteessa 4 oli jo siellä A-saitilla venaamassa. Niin. Mitä tossa nyt sit voi enää tehdä, kun meet sinne niin. Ja joo, uusi rundi. PKP 10, tunnetarkkuuden 6. Alkaa näyttää hyvältä PKP puolesta.
alkaa näyttää tämän maailman. Sitten vähän, niin, vähän savujen läpi, vähän tosta poraille, vähän kutittelee Slaikalle ja 29 HP. Ja... Hyvillä ajatuksilla lähdetään poraille. Sieltä suoraan nähdään, mutta ei saada kummiskaan tapettua klinttiä siitä, niin vesikonnu edestä. Sinne heitetään liekki sinne vesikonnuun. Nyt tulee B-exe, kuten saavut. Sieltä vaan... Juukeli vaan poraa tosta noin laakon, niin tonne savuihin. Et se vaan pitää nappulan päästä yli viikalla, kun lopuu päähän ja saa siitä fragi. Mut pommi kumminkin menee kiinni, 4-5. IT kalkakoon, PKPn puolelta. Nyt siellä on... Klintti näkee antaa Juukelille sippu, kun mikä taas periaatteessa vaikka ksyntä. Ja kopea tulee ottaa arskan tuolta pizzalt. 3-2 jäädään, istuu ottaa vesikonnusta vielä Clintin. Nyt lähtee liekki, mutta se nyt osuu vielä se liekki siihen saitille. Hyvä liekki Slaikalta. Ei pääse purkaa, onko siellä kittejä? On molemmilla itse asiassa kiitit ja sieltä lähdetään hakemaan. Slaikka ottaa, ja ei ole lähtenyt purku. Nyt lähtee purku, ei kerkee enää. Jos sä oot pitää kiinni, niin kerkee. Slaikka tulee sen kattoon. Hyvä klutsi Slaikalt nyt, 2-1. 2-1, hyvin pelas Laikka ton noin ja tunnetarkkuus ottaa 7. rundin tähän näin ja peli 10-7 PKP:lle. Tosi hyvin pelattu Slaikalta. Et se on vähän kuin niin tommonen klutsmaster, ei niinku tuossa. Hyvin pelas. Ei olisi pitänyt olla mun mielestä kyllä millään tavalla enää tunnetarkkuuden rondeja. Ja kyllä sit vaan oli. No taas nää nadet. Tähän midiin tulee aina ne nadet. Ei niinku miksi ei vaan odoteta niitä nadeja. Mut hyvin otti sit niin entryt tommosen forcel. Midi force puskulla saa sit niistä Laika ja Spedetin ja Clintti jää tohon 12 HPC. Mut synttö yksin 13 HP, niin kyllä tän rundi tulee menee tunnetarkkuudelle. Mut ei niinku tota midin adetusta ei vaan niinku odoteta kertaakaan. Et se on tässä joka ikinen erä on tullut ne adet. Silti vaan mennään täysin siihen midi odottaa ne adet ja otetaan ne syliin. Ei niinku... Nyt pitäisi jonkun sanoa siellä niinku siellä, että hei, ne adet tulee siihen joka kerta. Pitäisikö vaan olla menemät siihen niinku heti. Et voidaan katsoa täältä kauempaa aluksi. Sit kun me ollaan nähty, että tulee sinne vaikka 1 tai 2 nadeja, ja sit sen jälkeen mennään siihen niinku porailee sitä savua, joka AK:lla on aina vaarallista. Kun sä näet, mistä nyt reissit tulee, niin M4 se on helppo, tai silukoltilla on helppo, kun sä et näe niitä reissejä, niin se on paljon kivempi poraa siihen savuihin. Niin se on aina semmoinen pieni etu kumminkin CT:lle, se poraaminen siitä savun läpi. Niin. Mut sieltä 8. erä tunnetarkkuudelle. Peli 10-8, PKP silti vielä johtaa, mut tunnetarkkuus ottaa kiinni. Hitaasti, mutta varmasti. Hitaasti, mutta varmasti. 19 rundi käyntiin. Siellä ollaan tullut pikku. Puoli ostolla liikenteessä PKP-puolelta. Tislaa tällaista, lähdetään tuota B-mainia puskeen. Sieltä jäädään nyt. Oltiin noiden kädessä. Saa kumminkin Spedetti siitä, niin, mutta sitten Laaka ottaa. Laaka ja Spedetti putsaa periaatteessa ton B-rykän tosta noin. Ksyntte viimeisenä tuolta lähtee juoksemaan tuolta A-alta. Tiedetään, että B on varmaan tyhjä, kun siitä jäi 4. Ja... Kuskin katsotaan joka kolo ja siellä verskassa tulee. Antaa kumminkin Laakolle siihen. Niin se yllättää Laakon vähän siitä nyt. Nyt tiedetään, kun se vesikonnu tulee. Silti ollaan ade kädessä suoraan siinä vesikonnu edessä. Synttö ottaa Clintin, mutta arska onneksi tradee sen siitä. Ja... Menetti 3 pelaajaa kumminkin tohon noin tunnetarkkuus, mutta sai kumminkin rundia. Peli on 10-9 ja lähenee. Lähenee. Saatana, kun on kuuma. Niin jännittävä peli, että hikoilee. No niin, round 20. PKP saa vihdoin taas oston. Siellä on pari famppua kyllä tosiaan. Ei ole niin paljon uutta, mutta... Kopea hakee sieltä.
Lähtee vesikannosta pikkaa vähän tuota vettä ja antaa sieltä nopeen nykyn laakolle ja laako jää siihen. Ja... laako jää siihen. Jää nuolen näppeen. Spedetilläkin bossi tossa noin enää 44 HP jäljellä. Pelaa itse asiassa tota midi vähän tuolta. No nyt se pelaa sieltä kauempaa, tosiaankin kauempaa. Tuota midi. Mietin, kun mä katson, että molemmat on pelannut koko ajan tätä defaultia, että on 1A, 2MIDI, 2B. Tätä perus niin perus setuppi, että tossahan pitäisi vaan niinku käydä kokeilemaan, minkälaisia, miten ne jengi pitää tota. Että on niinku tosi rauhallista peliä. Sitten vähän niinku odotetaan pikkeä, että toinen tekisi virheitä tässä teropuolella. Että molemmilla oli vähän sitä, että pitäisi siis aggroa vaan. Varsinkin kun Tihu pelaa toi A-saitti esimerkiksi, katsotaan saa, mutta A-kolla ammutaan sit savujen läpi, niin se on se vaan N-nel on sen hyöty siinä, että sä et näe stressiä, mutta sä näet se A-kolla-stressiä, ja hyvä valo tulee siihen, ja nyt siellä ollaan ihan niinku valois, mutta silti saatiin jotenkin tää saitti haltuun. Mut Kopel on hyvä angle siinä, niin ottaa siitä nyt peretin, mutta Flint ottaa Sipu, ottaa myös Juugelin. Tarska, niin nyt ollaan yhdellä HP siellä yksin miehessä mitään maada, yksi vastaa kolmannen, ja video viime PK-pele erä! 11-9, mut pitäis, siis molempien joukkueiden olisi pitänyt abusea sitä aatena. PKP alkoi kyllä abusea sitä aata kyllä sit jossain vaiheessa, ne alkoi huomaa ne. Nää se vikankin enän ryysi vaan sinne, että oli se hajo, että siellä pelaa vaan yksi. Ja samaahan pelaa nyttenkin PKP yhtä siellä, niin tarkkuuden vaan pitäis röyhkeästi mennä ottaa se A-haltuun. A-haltuun nopeilla kamoilla ja... se olisi periaatteessa sit heti jo riiteikki. PKP:lle pitäisi lähteä yrittämään, mutta... kuunteliks ne mun striimiä nyt sitten? Oliks ne silleen, että hei, ehkä meidän pitää mennä täältä täysiin. Tonne alle, ne pelaa sitä yhdellä. Yksi midi-kontrolli, niin ei käännä sinne heti, mutta Juugel ottaa slaikan kumminkin heti siihen midiin. Ja... sinne tulee nyt liekki, joka on... Spedetti on aina, joka uskaltaa mennä. Et ei siis tuu kukaan perässä ja sit... laako jää jo sinne savuihin ja sinne ehditään kääntää. Siellä on jo kolme siellä alla. Siellä on jo kolme alla. Ja sieltä Juukel ottaa vielä savujen läpi arskaa. Hienosti ottaa ja... hienosti ottaa. Mitä tuohon voi sanoa? Klintti kumminkin kääntää tuonne B:lle, lähtee sinne. Saa varmaan plänti, jos heti pistää sen kiinni. Sieltä kumminkin tullaan CTS. Nyt tiedetään, että CTS on vihu, kun sieltä tuli liekki. Lähtee fiikkaa. Kumminkin hävii ton duelin. Sippo P vetää isomman korren siitä. Klintti jää ja Kopea ottaa purun siihen. Ottelupallo PKP:lle. 12-9. Tunnetarkkuus manifakis. Kitarat pystyy ostaa. Ei oikein mitään kamaa, jos ottaa kitarat. Mutta takkohan tähän on ostaa. Niin, ja tunnetarkkuus lähtee. Siitä lähtee hajaantuu. Siellä on kaksi vähän kattelee tuota B:tä. Ja Spedetti lähtee puskemaan midiin. Ja sitten kun se ottaa bossin Spedetin ja jää siihen. Ja... tossakin niin ei tullut sitä CT-smokea siihen. Niin... maybe there's something cooking at the mid. Jos siihen ei tule sitä savua. Et... nyt sieltä lähdetään vaan puskemaan savun läpi. Laako jää. Jää myös arska, Kope ottaa sen siitä. Sitten lähdetään puskeen tuosta, tää alkaa olla, että Klintti ottaa hieno yky, antaa tolle Kopealle tohon noin, mut... Laihan lohtuhan se on, 4-2, pommi ei oo mennyt ees kiinni. Ui, Klintti ottaa tois ko... Slaikka antaa. Mitä vittua, Klintti, mitä vittua mä, anteeks kiroilu, mitä helvettiä mä just näin? Kuin nätti! Okei, Klintti! 4 Dessyhedyä! Ygyy, vaan siis... mitä? Mä hieron silmiä täällä, mä en tiedä, mitä tosta tapahtuu. Wow! Toi oli... siis
Tiedätkö, jos tästä tullaan vielä tasoihin, mä vaan perun kaikki sanat. Klintti, mä oon mähännyt. No niin, ja kumminkin. Siellä on ottanut jo laaka damagea pelaa bossilla. Sieltä vesikonnu yrittää pikkaa, mutta slaikkaa siihen kapea antaa ja istuukin antaa arskalle. Ja nyt se on 5-3. 5-3. Hello, sorry for bothering you. I want to offer a promotion of your channel. Yes. Ei kiitos tarvii. Siellä Spedetti näkee B-mainissa, että siellä on backsidein vihu ja myös Sippo näkee, että siellä B-mainissa on yksi. Sieltä on tämmönen pikku hämyvalo, lähetään pois. Siellä on Klintti samaan aikaan puskenut tuota midiä. Siellä on midissä tällä hetkellä vain yksi pelaaja, mutta se on siellä kaukana. Pelaa tosi passiivisesti ja hyvä tässä tilanteessa. Turha ottaa mitään riskejä, mennään antaa mitään pikkejä, 5-3. Terven pitää tulla sullua, niin tässä vaiheessa on hyvä odottaa. Nyt tulee midi tämmönen savu ja nyt siellä on kaksi midis, pelataan passiivisia angleja kyllä nyt ja se on ihan oikein pelattu PKP:n puolelta. Turha lähtee antaa niitä pikkejä sinne niin ja eksekuuta tästä lähtee tulee ja siitä istuu antaa Klintille siihen midiin ja myös Pedetti jää sinne ja myös jää Laatso ja 13-10 PKP:lle ensimmäinen mappi. Kopea 120 ADR, Jugel 106 ADR. Nopeasti katsotaan muitten. Eli Kopea 25 tappoa, Jugel 25 tappoa. Tässä on nämä kaksi, jotka otti selkeästi joukkueensa reppuselkäänsä. Nyt me kannetaan tämä peli, me tehdään tämä. Boys, trust us. Ksynttä 12, Sippo P 11, istuu 15, ei kun 12. Sippo P, anteeksi, 16, istuulla 12 tappoa. Tunnetarkkuuden puolella Slaikal 8. Silti toppina itse sen tehnyt damagea. Klintti 19, Arska 15, Laako 16, Spedetil 9 tappoa. Ja ensimmäinen mappi PKP:lle 13-10. Käydäs nopeasti, mua oikeasti nyt kiinnostaa toi. Miten siellä on mennyt? Miten siellä on muissa matseissa mennyt? Mennään vähän stolkkaa. Saankohan mä ne auki? Ois kova. Ehkä pahin Krakadin letkujenkka. Mikäs siellä on meininki? Eka mappi menny. Team Krakadil vieny. 13-6. Krakadil vieny ensimmäisen nini kartan. Alright, katsotaas minkälaisella niin kumman pikki overpass oli. Overpass oli Krakadilin pikki vielä. Siellä on vielä Letkujenkan ansientti. Mut siellä on Krakadil ottanut, siellä on Shunkka ottanut roolia selkeästi ja ottanut tuommoista 22 pommia siellä matsis. Käydään kattoo vielä. Siellä oli joku muu, Kyny Lihis. Siiksillä noille ei millään pahalla ole nyt enää mitään silleen väliin. Boberson jo periaatteessa, tai ne on siis jo varmasti jatkossa. Mut Kyny Lihis ei oo. Siellä on menossa jo toinen mappi. Ja katsotaan, kenelle Mirage on mennyt. Kyny Lihis on voittanut sen 13-4. Eli jos mä nyt oikein muistan, niin toi yksi rundi. Kyny Lihis varmasti jatkossa. Se tarkoittaa sitä, että PKP, I'm sorry, mutta teille ei ole mahiksi päästä enää. Mä oon pahoillani, mutta nyt jo opesti, kun mä lasken siinä, niin PKP miinus 35, tosta voitti 13-10, sai plus 3, eli niillä on nyt 32 miinusta. 9 pistet varmasti, Kynylihiksel 10, ja ne otti tohon karttaan, paljon ne otti plussaa tohon noin lisää. Paljon ne otti 9 plussaa tohon noin, niin niillä on plus 29 tällä hetkellä. Sorry, PKP, you are down. Ja tunnetarkkuudella, vaikka voittaisitte 13-0, niin on silti silloin miinus 20, ja te ootte miinus, mitäkään te ootte silloin. Nyt tuli 32-19, itse asiassa, jos 13-0 voitatte, 13-0 jos voitatte, te voitte mennä ohi.
Mutta Krakadil, jos tunnetarkkuus häviää nyt seuraavan mapin, ja te voitatte isosti, te meette jatkoa. Te meette jatkoa, ja tunnetarkkuus tippuu. Nyt on tunnetarkkuuden paineet. Anteeksi, nyt pistin ne paineet, mutta tätä tämä CS on. Tätä tämä CS on. Krakadilil tällä hetkellä. Paljon me katsottiin, paljon se päätti. Oho. Aika paha, aika paha. Paljon se Krakadilil letkujenkka matsi meni. Elikkä plus 7, laskiks mä oikein? Plus 7 siihen. Tarkoittaa, että ne on miinus 9. Ja tunnetarkkuus on, sai miinus 13, ne on miinus 10. Joten Krakadil, jos te vaan voitatte seuraa ja tunnetarkkuus hävii, tunnetarkkuus tippuu pois. Ja oliko siellä peli alkanut jo? No Kynilis, niillä on alkanut. Krakadilin letkujenkalle ei. Mut Krakadil, if you win, te tuutte playereihin. You're coming to players. Tunnetarkkuudelle ei ole enää mitään muut spottia. Ellei letkujenkka nyt... Ketä vastaa? Niin eikö letkujenkka just ollut? Krakadili ei vastaa. No me ei ole ihan sekaisin tässä näin. Joo. Joo, no niin, mutta hei, nyt mainokset. Kiitos, palataan kohta.
tervetuloa takaisin. Woo! Ei ollut alkanut. Selitin niin kauan, niin shaibaa tos noin, niin mä en niin ehtinyt. Odotakaa vaan, mä pistän mun lapsen tekee töitä. Joo, tuli selitetty niin kauan, niin tos noin, niin noista statsijuttuja sun muut, niin pelkäsin, että ehitäisin tähän peliä ajoissa. Onkohan mennyt jo puukka tai jotain? Ei ole mennyt kummiskaan. Hyvä meillä. Tai no, onko se hyvä? En tiedä. Ja jos täältä kuuluu ylimääräisiä ääniä, niin se on mun lapsi tekemässä ruokaa. Sori siitä. Sori siitä. Miksi mä teille laulaisin? Ah, no sieltä alkaakin puukko. No niin, ja tunnetarkkuuden pikki. PKP saa päättää puolen. Eikö ne jää tuohon seetelle, missä nytkin on? Haluaisin uskoa näin. Ja sä oot. Rest in peace. Suuren tänne, no tappahan mä toisiinsa, no niin. Moi. Ei muuta kuin lähdetään liikkeelle. Nuke, tunnetarkkuuden mappi. Let's see what they have been cooking. Onks ne tehnyt jotain täällä näin? Onks niillä jotain antaa? Vai jyrääks PKP tänkin? No ei ne kyllä jyrännyt, tasainen matsi se oli. Mitä mä nyt selitän mistään jyräämisestä? Tasainen matsi oli, mutta onkohan niillä tähän näin jotain muuta? Onkohan jotain muuta vai onks PKP treenannut nukea kans? Ja siksi jätti sen sinne mappipuuliin, että pikatkaa vaan, me kyllä osataan. Apuva. Ja siitä. Mun mappi sekos. Teille se näkyy, se riittää, että teille näkyy se mappi. Sieltä tulee kumminkin nopealla, hallirykällä. Se on niin sanottu kuulemma maskispesiaali, mitä mä oon kuullut, mitä pikku linnut on lauleskellut. Ja se on 3-3 ja retake alkakoon PKP:ltä. Sieltä tullaan, kaikki kolme tulee mainista. Siellä on siilon takana Arska. Arska siilon takana ja sekä noin muut on. Sieltä oli CT-ventil, oli yksi. Nyt hyrätään toi Arska, siinä antaa ykyä sinne. Sitten se onkin 1-3. Istuu, pistää spedetin, istuu. Hyvä riitekki PKPltä. 1-0 PKPlle. 1-0. PKPlle! Wii! Joo, pitää vähän ehkä rauhoittua. Sieltä lähdetään ostaa tommoista MP9. Pitäis saada kyllä niin, tuolta tulee tommonen kitaraosto plus yksi mäkki. Tulee tunnetarkkuudessa, saa pläntti tosiaan kiinni, siksi pystyy ostaa. Saatan mua häiritse, että mulla ei näy toi kartta kyllä nyt. Nyt on kyllä. Tämä on vähän sen. Kohta se pitää sitten vaan laittaa uusiksi. Ei voi mitään. Se kumminkin tonne striimiin näkyy hyvin. Tällainen pikku niini. Huudin poisto, huudi takas, saanko mä siitä? Niin en saa, jostain siis mulle ei kyllä nyt näy toi kartta. Mutta onneksi se striimiin näkyy. Mä yritän vetää ilman karttaa. Sieltä tullaan nopeasti hutista. Otetaan taas haltuun, niin toi halli. Jugel jäi sinne Heaveniin. Ja riitä ei kalkakoon. Sippo ei yhtään valmis, Slaikka on jo siellä Heavenissä odottamassa. Ja nyt yksinäinen susi, onko se Secretissä? Näkyy onneksi X-Rayllä, että vetelee tuolla Secretissä. Ja eikä se ole MP9-säästöjä. Hyvä hallirykä ja siitä 5. Kaikki jää eloon.
jääkö joku uhraa itsensä pelkäksi ne, että tulee tommonen pieni purkuyritys vielä tohon loppuun, että yrittää ninjaa sen, mut ei jää odottaa. Jääkö sinne joku odottaa vielä? Ei jäänyt. Kaikki lähti karkuun ja viisaset säilöö ja rahaa tulee ja synttää ainoa, se on Viber tossa noin. Ja nyt on niin vähän rahaa, että ihan varmasti lähdetään kyllä nyt Forceen, koska muutenkin joudutaan varmaan ekossa seuraava rundi. Niin eikä PKP lähde tän Forceemaan. Kyllä. Sieltä tulee Pekkaa 5-7, sitten MP9, joka oltiin säästetty jo. Ja lähdetään Forceen tää rundi, että turha tossa säästellä. Toinen MP9 itse asiassa tulee siihen. Sanotaanko näin, että hyvä Force tohon kohtaan. Niin yritettiin lähteä pusken ramppiin, mutta sinne tulee liekki eteen, ei lähetäkään puskeen, mutta sieltä tullaan putista. Kenttiä spedetti kumminkin siivoo ne siitä pois ja 5-3 tää tilanne. Tää pikku naadea osuu synttejä hyviä, 39 HP:t vaan ja nyt täällä on 2 Heavenissä. Lähetäänkö sieltä hutista katselemaan? Vähän käytiin kurkkiin, mutta ei tulla kumminkaan ulos. Taas vähän kurkitaan ja tultiinko nyt sieltä ulos? Jatku, missä Spedetti ottaa. Synttä lähtemään puskee. Spedetti antaa ykyy Syntelle sinne, niin sinne rampille. Ja siellä dinkataan myös istuutakin sinne Heaveniin. Ja nyt siellä huomataan, että Sippokin on siellä Heavenissä. Palaa. Pääsee karkuun 14 HP. Laittaa tietysti juossuja CTC. Ja ottaa molemmat siitä niin hellin holleelta. Toisen hellistä, toisen siitä vähän ulkopuolelta. Niin. Taas kliini rundi tunnetarkkuudelle. Ja PKP ekoomaa. Ja 2-1 tunnetarkkuudella. 2-1. Ei muuta kuin eteenpäin. Tässä mennään hutin päälle, yksi pelaa tuota Secrettiin ja yksi jäi vissiin tuonne Heaveniin. Ja nyt tullaan kumminkin ainakin pari yksi siilon päällä. Ja lähdetään tästä näin puskeet tuota pihaa. Mennäänkö siitä ihan suoraan Secrettiin? Spedettiä ne... Okei, tulee liekki, ettei pääse niin venttiin kukaan. Et pelaa 4. Hyvin katsotaan silleen, että sinne ventti ei pääse. Ja odotetaan siitä, mutta siellä on yksi tullut jo alas. Taitaa olla toi istuu, joka tuolla alhaalla. Joku kumminkin hyppäsi sinne venttiin palo, se oli synttä. Arska sai polttotapon siitä. Nyt lähdetään ottaa tuota B-tä haltuun, ei kyllä odoteta yhtään, että tuolla pimeässä on vihu. Pommi menee kiinni. No ei sitä kyllä odoteta nyt yhtään. Tän jos on, jos jaksaa odottaa, onks kittejä, ei kyllä ole kittejä. Ajattelin, jos on kittejä jaksaa siellä vaan möyhiin, niin nää kyllä lähtee hakemaan, niin mä olisin aika varma. Kato, ei nää, niin kuin ei ole nyt kittejä, turhaan sitä niin lähtee niin miettiä. Jalka kikkailee, istuu jää siihen, niin Slaikka saa sen siitä pimeästä. Ja mietitäänkö täällä, että miten helkuttiin sinne pääs, mut nyt tulee kyllä jäämään niin Slaikka. Ei kyllä jäänytkään. Mä laskin ihan päin höpelikköön. Juukeli jäi itse asiassa. Kliini rundi taas tunnetarkkuudella. 3-1. Hyvä startti tunnetarkkuudella täällä Tero-osuudella. No niin, ja sitten tuleekin osto PKP:lle ja katsotaan. Nyt tullaan taas hallin rykä. Se nähdään. Nade menee aika huonosti oman päälle tuonne huttiin. Mut sieltä Jugel kumminkin ottaa, ja Syntti tulee savujen läpi, ottaa siitä vielä 2. Ja sanotaanko näin, että tämän rundin niin sanotusti perkelöity. Saako siitä Spedetti otettua huutin? Nyt tiedetään, että Spedetti on yksinäinen huttimies. Puskunut sen läpi, ottaa jotain kamaa vissiin esiin siis, ja jää sen takia siihen. Niin. Jotain se alkoi kaivaa siinä, niin ei ollut asetta kädessä. Ja helppo piikki siitä, niin ja peli 3-2, se oli nopea rundi.
Se oli nopea rundi. Mitä siihen voi muut sanoa? Vaiko saa bossi, rahaa on kuin rosvolla tunnetarkkuuden puolella ja vähän vähemmän rahaa tuo PKP:n puolelle. Jää ainakin niin, jää ostoon kyllä tunnetarkkuudelle seuraavaakin vaikka häviäisi, mutta sitten alkaa menee. Sitten jos siitä alkaa häviä rundeen, niin alkaakin menee sitten se pankkiin siinä. Sippo P. Miskä tää näyttää toi Sippo P, kun se ei todellakaan ollut Sippo P, vaan tässä on Sippo P. Tää vähän ammuskelee ja saatu. Ui, hyvä nade tulee tuolta hutista tuosta peretin jalkoihin. Tää on vaan 53 HP. Iso damage jo heti tuohon alkuun. Kyllä toi vähän syö, että sä oot nähnyt ketään ja sulla on 53 HP enää jäljellä. Voi vähän syödä kyllä. Tää on vaan hyvä utin käyttöä PKP:ltä. Siellä on slaikka siilon päällä. Nyt tiedetään kuinka sä siilon päälle hyppi. Sieltä on kumminkin yksi lähtee kiertää secrettiä tulos, mutta slaikka kyllä haistaa, että on näki vielä sen. En tiedä, että tajusko niin, niin PKP-poika, että slaikka näki sen ja backkäs sieltä heti, ettei lähde piikkaa uudelleen. Ja sieltä lähtee savuja, tulee pihasavut, tulee tuohon mainin kylkeen ja tulee tuohon niin, mainin kylkeen ja tuohon varen eteen ja tulee noin savut ja pääsee crossaa sen. Pääsee crossaa secrettiin. Hemenistä kyllä näkee sen crossin, ellei mene ihan tuota savun reunaa pitkin, mutta eihän siellä ole ketään siellä pihalla. Näitä rampille päin, siellä näkyy pelkkä pää, klintti ampuu ohi sille, jää vaan yksi HP tohon. Ei itse asiassa antanut yhtään damagea sille. Siellä laako näkee istuun, saa siitä, niin nyt räätetään ovi, nyt hypätään mainiin. Sieltä tulee KP, kumminkin antaa slaikalle sinne mainiin, antaa myös laakolle. Arska tulee vihdoin viimein, ja tradee muuten spedetin, ja otti siitä niin vielä laakon niin kuoleman siitä, niin kosti niin sanotusti 5 kaitaa, ja synttä antaa Arskalle, ja se rundi oli siinä. 3-3, tosi myöhään niin kuin alkoi toi eksekute. Muutenkin, että tossa olisi ollut tosi vähän aikaa plänttiä toi pommi, et tossa vähän niinku pelattiin vähän tommoset hinauspeliä, hidast peliä ja sitten lopuksi tommonen halliryysi tohon noin. Et aluksi saatiin kyllä pihalta se pikki, mut sit siitä ottaa kumminkin hutin päältä, ottaa 2 KP ja ottaa siitä laaka ja slaika sieltä pihalta. Ja vaikka Arska se tradee ja tradee muuten toisenkin, niin siellä on muuten hyvä pito. Sitten tullaan pesarit. Spedet tulee pesarit täysin ovelta, yrittää ottaa ton maini pelaa. Ei sille paljon jäänyt, 17 HP, mutta sitten se Reveniskin ammutaan selkään. Niin lato aika mahdoton tehtävä. Slaikka näkee, että pihalla on punaisen lyksy. Molemmat heittää toisessa liekeillä. Istuu palaa, jää 3 HP. Slaikka ei niinkään palannut. Siellä on vielä 100 HP. Ja antaa istuulle siihen, niin ottaa kumminkin itse iso damage ja jää 27 HP. Mut kumminkin saa siitä niin otettua ton istuun ja se vastaa neloseen. Siellä nähdään taas, se on sinisen lyks. Slaikalle ei on nade. Silloin olisi voinut lopettaa teidän viimeisen iskunsa. Mutta ei on nade, sinne jää syntälle vaan 3 HP. Ja 3 pelaajaa nähtävästi lähtee tonne rampin suuntaan. Mä tajun näitä kuvakulmia välillä. Arska lähtee piikkaan. Saa sitten ensimmäisen sipo ja laakottaa syntäviä bossia sieltä. Ottaa sen tuolta hellistä. Juugel tulee siinä, niin saaks yhtä? Ei, laakottaa juugelinkin siinä hellistä. 3 vastaan 1, viimeinen. Tulee tuolta rampilta selkää, mut 1 vastaan 3 aina, 1 vastaan 3. Ja ei pitäisi olla tehtävissä, mutta onhan näitä nähty ennenkin. Kopea vielä ollut kova. Laako tulee. Laako ottaa sit 3 härkää tohon rundiin. Hyvä rundi Laakolt. Shotit osuu. Alkaaks niinku avikko käsi lämpee? En tiiä. Ehkä. I'm loving it. Joo, just. En oo tilannut mäkistruokaa. Tuli vaan jostain syystä niin tunnari vaan mieleen. Ehkä tää on niin hyvä peli, että I'm loving it. Sit tulee noin samat pihasavut, mitkä viimeksi heitti. Eli Karagen eteen ja maini kylkee, peittää sen näkyvyyden sieltä CT-pihat kokonaan.
ainut, että Heavenissä näkee sitä aika hyvin yli, mutta eikä sitä lavikalla pikkasta Heaveniä, mutta täällä on tämmöinen niin sanottu A-painotteinen holdi. Nyt lähdetään puskusta hukkiin, siellä on Fedetti kumppi Aatosakkaan, ottaa siitä niin kopea ja juukeli ja sieltä lähdetään jyrään tuota. Itse sinne Secrettiin tulee selkeäs laikkauttaa sen ja hyvin ollaan hereillä ja ollaanko hereillä tuolle, tuolla on vielä yksi myyrä odottamassa. Eihän sitä odoteta, vaan saa ampumaan. Arska silti saa synten sieltä, niin ramppi pelleet jää ja sieltä ei ramppi pelleet, vai sit Heavenistä, mikä ton nyt oli kattomu meistä nimi, mutta ottaa kumminkin klintti, ottaa vielä sipo tohon viimeiseksi. Peli 5-3. Erittäin hyvä Tero-aloitus tähän näin, mut nyt PKP saa taas oston ja katsotaan minkälaisella lähetään. Jotenkin mä oon niin täpinöis tästä niinku. Tiks mieli joka mennä kattoo miten Krakadil on pelannut ja kaikki muutkin, mut. Sieltä rikotaan vähän, sieltä tulee Execute-kaman, tulee vähän niinku halliin, mut sinne ei mennä. Pihalla on 4, 1 ilon päällä, 3 punaisia, mut toi on toi, kun sä heität noi savut. Jonkun on pakko kattoo noi Heaveniä noi kaikki. Koska ei, et sä pääset tosta läpi tuolta noin, se pystyy Heavenin kattoo. Tiedätkö, jos Spedetti ottaa synten sieltä, niin ottaa sieltä kun lähtee mainista tonne siilolle päin. 4-3, Sippo P täällä alhaalla taas. Taas niillä on yksi täällä alhaalla jo odottelemassa. Slaikka hengaa vielä maini katolla. Nyylä. Tässä ei vissiin nyt oikein tiedetä mihin mennä, mutta vissiin alas on mennyt pommi kyllä. Lähdetään tuolta ykköseltä. Yksi tulee, niin itse asiassa nyt tulee tuolta Squeakista. Yrittääkään lähteä tonne alas tosta. Ui, näkee. Vaikka näkee sit mainin katolta se Karage-bossi ja kyllä Laako odotti tuota. Tuolla on pelannut joka kerta, kun ne sinne alas on mennyt, niin ne on kyllä pelannut tuolla ylhäällä siilon takana. Ja periaatteessa helppo pikki siitä, niin arvaa, että se on siellä. Niin. Nyt se on 3-2 ja saitti on hallussa. Pläni menee kiinni. Bossia AK. Mitä seivikooli tulee olemaan. Mutta odottaako nämä kyllä nyt yhtään, että siellä on Slaa. Eikö Slaikka on lähtenyt sieltä pois? Lähtee tonne auttaa puolustusta. Kyllä tästä tulee seivi. Saa vielä seivattua, josta nyt erobaseen menee. Slaikka nyt virittelee vielä jotain liekkiä täällä. Ja ei tarvii heittää sitä. Mene nyt vielä kumminkin katto uudelleen. Tuleekohan sieltä? No ei tule. Katsotaan tässä väliin vähän pikku statistiikkaa. Kopea 4 tapa, Liuge 7, Listuu 4, Xyntte 4, Sippo P 1, Spedetti 7, top damagenta ei ollut tuolla tunnetarkkuuden puolella, Slaikka 7, Arska 8, Laako 7, Klintti 3. Siin, tämänhetkiset pikku statistiikat. Noin, ja sitten jatkuu. Sieltä lähtee siilon päälle yksi. Se tosi häiritsee oikeesti, kun ei toimi toi. Ei toimi toi mun kartta kunnolla, mutta ehkä se pikku kika, niin ehkä mä näenkin sen tosta ihan hyvin. Elikkä sieltä on lähtenyt siellä siilolle puskettu, siitä saa sitten Clintin. Laako tradee hyvin Clintin siitä, niin siellä pelataan, siellä on yksi rampilla, sit siellä pelataan yksi siilon päällä. Ui, miten? No, pistää Laakon istumaan. Näytti, että olisi osunut se shotti, mutta ei osunut. Menee vissiin ohi. Ja hyvin istuu, saa siitä Laako siitä punaisen päältä. Ui, sieltä tulee. Ei, Kape antaa ykyys Laikalle. Slaikka jää siihen mainiin. 4-2. Terot on lähtenyt tonne. Hengailee tuolla. Missäkään ne hengailee? Tulee huntista läpi, ui, kopeat nätti yky siihen, niin
saa aseen, odottaakseni sieltä tulee toinen, ase kädessä, Spiritti saa kumminkin kapea, 1-2, vaan 17 HP, lähtee virittää jotain, aivan sairas vala, aivan sairas. Nyt Sippo P tulee täältä hutista, tulee mainista, sieltä nähdään mainista, istuu laittaa Spiritin istuun tällä bossilla ja 6-4. 6-4. Osaan vähän tuota englantiikin vähäsen. Niin. 6-4. Sieltä saadaan kumminkin vielä ihan hyvä osto ja rahaa on vieläkin pankissa, vaikka ostetaan tästä hävitty toi rundi. On tunne tarkkuuden PKP sitä vähemmän, mutta ne on saanut bossin nostettua ylös viime rundilta. Ja yksi ainoa heikko lenkki on toi Famas. Ja nyt taas Nobel hallilla, sinne tulee liekki nyt ihan valoissa. Slaikka ottaa ja Spedetti ottaa sinne, mutta Jugel kumminkin polttaa ne molemmat. Ei, se polttaa itse asiassa Spedetti ja Arskan. Eli 3-3, et se ei ollutkaan niin helppo. Vaikka saatiin kaksi fragia sieltä, niin sieltä kumminkin palaa niihin kamoihin. Arska ja Spedetti. Et se on 3-3 ja riiteikki on vielä ihan mahdollinen. Sieltä tullaan nyt mainista kahdella ja yhdellä tullaan täältä lobbyn puolelta. Mut Laako lobbys tai squeakillä näkee ton noin ja nyt on kaksi lopulta tuolla mainissa. Ja sinne tulee liekki, pakko lähtee pois sieltä. Saa kumminkin Sippo ton Laakon tiputettua tuolta. Lähteekö yrittää 1-2? Herropleita niin sanotusti. Lähteehän se. Ja sieltä niin Slaikka ottaa Sippo tosta Tetrikseltä. Ottaa sit Tetrikseltä, tulee leveen ja ottaa siitä niin Sippo peen. 7-4 ja 7-4 ja hyvin pelattu kyllä tunnetarkkuudelta toi erä. Että hyvät afterplant positiot ja kaikki kunnossa ja siitä saadaan rundia. Näyttää hyvältä. Voidaan pistää tunnetarkkuus vielä 8-4 tai PKV pistää 7-5. Katsotaan, sieltä tulee pusku rampille, 3 voimia, kun mennään jutulla liekkeen läpi, ei odottaa yhtään. Jugel saa yhden, Xyntte saa sit yhden, Arska ottaa sit välistä yhden, mut sit... Okei, pieni varmaan miscommunication, KPA tulee... Ja siis vaan murhaa omansa, ei niinku mitään niinku... Ei sääli, annetaan omalle ykyyn. Sit on Heveni tultu, ja yrittää, Laako yrittää saada sen bossille superhienolla kuvakulmalla. Sitten kopea yppää Slaikan niskaan ja Slaikka jää se, saa AK, jää tohon, ei, vaan jää tohon shottiin, kun Laako antaa bossille. Siinä kiivetään Heveniä, tuleeks molemmat Heveniä, molemmat tulee itse asiassa Heveniä. Klintti laittaa maini plänti, sinne menee liekki, molemmat palo vähän se. Siellä varmasti kuultiin ainakin, että yksi palaa ja lähdetään kiertää pois. Eikä tää niin, niin mainii päin lähetä molemmat ja pakko tää on yrittää. Istuulla on kumminkin kitit, ei oo mikään superkiire. Mut kyllä tää nyt kiirehditään kummiski. Tullaan tähysiin juostaa vaan. Siit jää Klintti ottaa Sipot siit huutin edestä, menee huttiin takas piiloon, ei mene, käs tulee takas. Jaan tänne siis tulee ykyy. Istuu jää siihen. 8-4 tunnetarkkuudelle, PKP 4. Erittäin hyvä erä tunnetarkkuudelle. Ihan helvetin hyvä tero-osuus. Katsotaan minkälainen niitten holdi on. Onks PKP samanlainen tero-osuus? Vähän niin kuin niiden tero-osuus oli Anubikses, oli hyvä. Voitti silloin, oliko 7-5 voitti sen niin ekan erän. Voitti silloin niin tero-osuuden. Katsotaan, pystyykö toppaan nyt tunnetarkkuuden teroerät. Ja tulla tasoihin tai ehkä jopa ohi. Vai onko tunnetarkkuuden niin hyvä pito, että ei mitään asiaa millekään saitille? No se nähdään. Nyt lähdetään tämmöisellä hitaalla lobby-hiipimisellä tonne. Otetaan vähän niinku lobby haltuu. Tästä tulee leitti, halli, rykä. Mut siellä on yksi mainissa. Yksi A:n päällä. Ja yksi Jorissa. Nyt lähdetään niin Squeakiltä ja Hutista tullaan täysin. Jori ei tsekata. Jori vippaa, ei saa siitä ketään. Jugel ottaa Spedetin siitä, niin tosiaan. Slaikka ottaa KPA ja istuu kumminkin Tradesen siitä. Niin. Mut sit Klintti tulee ottaa kaksi. Laako spämmi noil Beretoil, ei osu, no vähän osuu, mutta ei saa ketään. Klintti tulee sieltä niin mainista,
saa yhden, Jarska ottaa viikan. Ja siinä klintti, nätit kolme. Ja hyvä riiteikki, tunnetarkkuuden, peli 9-4. Ja... voila. Pienen paineen alla. Pienen paineen alla, tunnetarkkuus kummiskin. Niitä pitäisi saada, ne on varmasti tiennyt ja käynyt kattoa. Ne tarvii sen yhden fucking kartan, että ne pääsee niin playereihin. Meni hävii Anubiksen. Krakadil meni voittaa. Ei saa, kun se on lähellä. Nyttä! Katsotaan vaan, jatkuuks tää vielä? Kyllä me jätään puskea Secretiin, kovaa päästään Secretiin. Ja KP ottaa Clintin pihat, mut... Sveretti ottaa kaksi sieltä Negeviä sieltä Heavenistä. Ja sieltä Arska tulee hyvä aikaa, tulee hyvä laajatuksella, tulee tuohon estää, ettei Plantti päässyt tonne siilan kautta. Ottaa myös toisen KP, joka tulee kakkosilta. Synttö vielä kakkosilta, hyppääks venttiin, ei hyppää, tulee kakkosille, kakkosoville takas. Ja Arska pelaa tästä ylhäältä, varmasti katsoo ottaa kakkosta. Ei, ykköset tulee itse asiassa, kun synttö, eiks nähnyt niin spedetti siinä? Vanhaa puukosta. Laako! Sä puukosta sai toi laako. No nää on näet. Voitti kumminkin rundin, vaikka ottaa puukosta, niin eihän se nyt silleen harmita tossa tilanteessa, kun voitat rundi. Mut silti otti puukosta. Nää on näet. Syntele massiin. Mut ei tohon kummiskaan lähtee itseasiassa ostaa vai? Viimeinen erä, kun sä voit periaatteessa, niin säästää. Olisiko kannattanut säästää? Mun mielestä olis. Olisin tehnyt sen koolin, vaikka eri tarvitaan. Mut ei se yksi erä enää tässä vaiheessa nyt oo enää mitään, että sä voisit saada vaikka aakoit ja kaikki kamat tonne noin. No, sinne tulee kumminkin noin savu. Siin nähdään, että lähtee ihan myöhässä lähtee savu toinen, kolmannen poppaan. Niin tähän ja ottaa istuu helposti siihen savuun. Juken lähtee puskea siitä, niin... Slaikan Negeviin vastaan jää, mut kopea sitten tradee kummiskin ja saa Slaikan sinne. Ja pommi lähtee päälle. No eihän lähde, koska Spedetti tulee itse. Nade tapolla ja Negev tapolla. Ja erä oli siinä 11-4 ja... Eikö tääkin on nyt sit osto, et kitaraostoja PKPn puolelta ja... Tämähän on tätä lopun alkua. Alko näyttää nyt vähän semmoista, että tuliks vähän tommoset tilttiostoa nyt PKPn puolelta. Et... Oisko tarvinnut? No. Nää on näitä. 11-4 tunnetarkkuudelle. Sieltä lähdetään pihaan, laako puskee tuon niin savun läpi. Ihan paloissa ei näe. Saa kumminkin juukelia, kun pääsi tradeeseen ja sai itse itselleen aakoon. Ja sieltä niin Negevil spämmitään tuohon savuun. Vähän tehdään damagea, mutta ei kyllä tapeta ketään. Alhaalla kumminkin tulee, siellä uis, vaikka tulee auto hulinkaan ja saa kopean siinä, niin... Ja sit siellä on Arskakin on jo yläpelleillä odottamassa, että täältä tulee ottaa kaksi, ottaa vielä wingitapon siihen tommosen pienen hyppytapon ja... Yksi vastaa kolmonen ja siis Slaikka ampuu, niin istuun tonne venttiin ja peli 12-4. Ottelupallo tunnetarkkuudelle ja jos nyt jostain syystä ei voita tätä seuraavaa rundia, niin siinä on vielä 7 ottelupalloa jäljellä ainakin. Vähintään. Täällä uudella chatti on GG:tä. Katsotaan, vai tekeekö PKP The Miracle Place? Nousee vielä ja menee ohi jatkoilla. Vaikea uskoa, mut kaikkea voi tapahtua. In the game of Counter-Strike. Joo, nyt on ollut kyllä niinku peli näyttänyt ihan niinku yö ja päivä. Äsken oli kumminkin tasasta 13-10 ja nyt ollaankin niinku ihan niinku jyrätään. Jyrätään toi niin PKP tässä näin. Ja... Sieltä synttö antaa sinne pihalle Yky Laakolle. Laako jää. Laako jää, sieltä hypätään siilo päältä alas. Täällä on spedetti sen negevisäkkaa vielä ja...
Sieltä on lähdetty vähän tuota ramppia, vähän kattelee. Siellä tökillä vähän ammuskellaan, mutta arskattaa juukeli siitä varmasti. Ottaa nyt siitä 60 damagea, mutta kumminkin tasoittaa pelin 4-4. Istuu, käy hakemaan rampi tarskan ja Ksyntti ottaa klintti siitä varresta. Nyt onkin 4-2. Molemmat pelaa tuota hallia, toinen hutin päältä, toinen tuolla Joris lähtee vähän tuonne niin Heaveniin päin. Etenee pois päin sieltä Heavenistä. Odottaako, että sinne hypitään sinne Heaveniin? Käydäs kattoo. Ksyntti on täällä. Eikö lähtenytkään sinne Heaveniin? Sedetti ottaa sen. Ei siellä Heavenissä sit olekaan niinku. Ketään ykkönen. Ei, se pelaa täältä näin. Se on tullut tänne. Tänne näin. Lähtikö yrittää näkee siinä, että hyppii. Lähtikö säästää oikeesti niinku. No ei lähtenyt säästää. Spedetti jää siihen, niin Sippo P antaa ykyä Spedetille. Ajattelin jo, että lähtee säästää nyt jotain negeviä. Come on. Come on. Ois voinut ehkä 2-3 sen yrittääkin. 12-4 tilanteessa. Mut parempi pelaa safeia. Parempi pelaa safeia ja lähtee yrittää seuraavan rundille, että saadaan ihan hyvä osto vielä. No hyvän oston saa. Spedetillä on 9,5 tonnia. Pystyy droppaa 2 helposti. Savut. Siellä on heitetty ykkönen, kakkonen, kolmonen. Nyt tulee nää niin, perinteikkäät old school savut. Sieltä pusketaan savuja läpi. Laako silti saa ksynten. No jää Sipon nadee kummiskin. Puski sieltä savuja ja katsoi ensimmäisen siilon päälle ja saa sieltä niin otettua. Laako entryn, mutta sitten se tradetaan nopeasti. Että hyvä nade sinne Sipolta. Ja jää myös Laako siihen niin. Klintti, odotetaanko, että Klintti on tässä siilon takana. Täällä tehdään muutama valo. Slaikka täällä A päällä. Nyt lähdetään 40 sekuntia aikaa, lähdetään tekemään peliliikkeet, lähdetään sinne rampille päin, joo. Arska siellä niin on. Heittää valon, ihan valot jää, lähtee ampumaan. Paniikissa Arska backaa alas oikein. Niin sanotusti oikein oppisesti, mutta tää tiedetään ja nyt lähdetään Heaveniin päin. Tässä odotellaan kumminkin, että Heaveniin tullaan. Kyllä, sieltä niistä vedetti odottaa. Odottaa siellä omassa pikkujorisessa. Saa sieltä yhden, mutta sitten radetaan tosi nopeasti. Slaikka tulee kumminkin, niin tulee putkit ylös. Ja Klintti ja Slaikka molemmat ottaa yhdet siitä, niin 3-1, GG on siinä. Sitten potti siitä Slaikka, Klintti tradee se. GG, VP, 1-1 otteluvoitot, tai mappikartat, miten se nyt sanotaan. Anubis meni PKP:lle, Nuke meni tunnetarkkuudelle, ja nopeasti pikku statistiikat voidaan tästä katsoa. Mennään käymään tuolla. Voitaisiin itse asiassa mennä katsoa vähän kyylää. Mikäs meininki meillä on täällä? Elikkä. Ui, noni. Mennään katsoa. Krakadil voitti 2-0. Voitti 2-0 vielä. Ja voitti vielä 13-3 Letkujenkan viikas pelis. Otti 13-3. Harry good. Krakadil nousee 10 pisteeseen. Tunnetarkkuus, jos olisi hävinnyt, niin se olisi ollut Sara Noia. Sara Sörla. Se olisi ollut kumminkin bye bye. Otti sen yhden.
menee itse asiassa, letkujenkka tulee tippumaan tunnetarkkuuden alapuolelle, koska mappi difference on niin paljon isompi. Tunnetarkkuus menee letkujenkan yli. Tunnetarkkuus, letkujenkka tulee tippuun. Niillä on 11 pistettä, tunnetarkkuudella on 11 pistet. Tunnetarkkuus tulee ottaa, niin tästä hän otti hyvät pisteet tuohon viimeiseen. Otti silloin -3, oli -10, oli tos noin. Mutta nyt voitti, otti tos noin, ne meni +1. Ei. Paljon ne otti tos noin? 5, 8 plussa. Eli -2. Letkujenkka otti miinusta vaikka kuinka paljon. Tunnetarkkuus tulee menee. Tällä hetkellä 6. Käydään katsomaan vielä, miten Kynylihis. Kynylihis ottaa 2-0. Kynylihis menee 11 pisteeseen kanssa, mutta niillä on niin paljon plussaa. Kynylihis nousee, vump. Voi olla, että menee jopa Bobersin ohi. Mutta letkujenkka, tunnetarkkuus. Letkujenkka tippuu tunnetarkkuuden alapuolelle. Se tarkoittaa, että tunnetarkkuus tulee olemaan 7. Letkujenkka 8 tässä ihmeellisessä pappaliigan divisiona 9:ssä. Kun jännää oli, hei. Kynylihis nousee 8 paikalta, vähintään 6. Riippuen miten Bobers on pelannut. Mehän voidaan mennä katsomaan, miten Bobers on pelannut. Xiixi vastaan. Se niinku wow. Voiko sanoa muut kuin wow? Scoreboard. Miks? Bobers voittanut. 16-12. Ekan ainakin, joten tarkoittaako se, että Bobersilla on 12 pistettä silloin? Jep. Bobersilla on 12 pistettä. Voi olla, että ne meni itse asiassa HPL yli jo. HPL tippuu 5. Bobers on 4. Ja se tarkoittaa, että HPL ja Bobers kohtaa seuraavaksi aika varmasti toisensa. Valoissi kohtaa tunnetarkkuuden, jos nyt ihan oikein lasken nämä jutut. Tammela Boomers kohtaa Kynylihiksä. Yes, sir. Ja HPL Bobers ja Old Guns kohtaa letkujenkan. Jos mä nyt oikein nyt nämä laskin, niin siis voi olla, että mä laskin näin ihan päin. Mitä vaan. Mut näin mä katoin. Eli valois vastaan tunnetarkkuus. Mut joo. Näin se vaan menee. Tämmöset statistiikat tohon noin ja ei mitään. Hei, kiitos katsojille. Oli supermielenkiintoinen peli. Oli hyvä peli. Oli tosi lähellä, ettei jopa tunnetarkkuus tippunut. Fiu. Pois playereista. Krokodil. Oikeesti se oli läheltä. Se oli lähellä. Ei riittänyt. Ei mitään. Kiitos ja moro.
Thank you.